Aloitan uuden sarjan ja teemana on palvonta. Uskon, että palvonnan merkityksestä on monia vääriä käsityksiä. Voi olla, että kun näit tämän sarjan teeman, ajattelit, että tämä koskee vain niitä, jotka johtaa sunnuntaina ylistystä seurakunnissa. Jos sinä olet Jeesuksen seuraaja, tämä sana on juuri sinulle. Pyydän, että otat muutama minuutti aikaa ja kuuntelet loppuun asti. Tämä on noin 6 videon sarja ja katsomme näitä teemoja. Mitä on palvonta, miksi palvomme, mitä tapahtuu kun palvomme, miten palvomme ja mitä on ylistys ja mitä on palvonta hengessä ja totuudessa. Tässä videossa nyt yritän vastata kysymykseen, mitä palvonta on. Sana palvonta tulee kreikan sanasta proskuneo, joka tarkoittaa Jumalan persoonan ja auktoriteetin aidosti kunnioittava tunnustaminen ja kunnioittaminen, jossa on realistinen ymmärrys omasta heikkoudesta ihmisenä. Se tarkoittaa kunnioittamista, ihailua, ylistämistä. 3. Mooseksen kirja jakeessa 10 sanoo, niin Mooses ja Aaron menivät Faaraon tykö ja sanoivat hänelle, näin sanoo Herra, hebrealaisten Jumala, kuinka kauan sinä kieltäydyt nöyrtymästä minun edessäni? Päästä minun kansani palvelemaan minua. Me olemme luotu palvomaan Jumalaamme. On olemassa lukemattomia jakeita, joissa Jumala käskee israelaisia palvomaan häntä. Ihminen on aina palvonut jotakin ja palvelee edelleenkin. Tiedämme, että vanhassa testamentissa israelaiset palvoivat kultaista vasikkaa ja monia muita esineitä. Tänäkin päivänä ihmisellä on joku idoli. Se voi mahdollisesti olla joku hyvin tunnettu henkilö. Joosuan kirjassa 5. luvussa luemme siitä, kuinka Jumalan kansa saapui siihen maahan, jonka Abraham lupasi heille. Ylitettyään ihmeellisesti Jordanjoen, Joosua koki yllättävän kohtaamisen hyvin epätavallisen soturin kanssa. Luen jakeesta 13 ja 14. Ja tapahtui Joosuan ollessa Jerikon luona, että hän nosti silmänsä ja näki miehen seisovan edessään paljastettu miekka kädessä. Ja Joosua meni hänen luokseen ja sanoi hänelle, oletko sinä meikäläisiä vai vihollisiamme? Niin hän sanoi, en, vaan minä olen Herran, sotajoukon päämies ja olen juuri nyt tullut. Niin Joosua heittäytyi kasvoilleen maahan, kumarsi ja sanoi hänelle, mitä Herrallani on sanottavana palvelijalleen? Se tosiasia, että Joosua kaatui hänen jalkojensa juureen, osoittaisi, että hänelle ilmestynyt Herran joukon päällikkö oli itse asiassa kaikki valtias Jumala. Joosua seisoi pyhällä maalla. Vain pyhän Jumalamme läsnä ollessa paikkaa kutsutaan pyhäksi. Katsotaanpa, miksi Joosua kumarsi. Hebrealainen sana palvoa on shaka, joka tarkoittaa kumartumista tai kaatumista. Se on ehdottomasti kuva nöyryydestä Jumalan edessä. Sana kumartunut antaa voimakkaan kuvauksen siitä, kuinka tämä asento kuvaa myös sydämemme asentoa. Oletko koskaan kaatunut kasvoillesi palvoessasi ihmeellistä Jumalaamme? Meidän on tarkasteltava hebrealaista merkitystä ymmärtääksemme paremmin, mitä palvonta tarkoittaa. Voin sanoa, että mitä enemmän tutustun hebrean kielen sanojen merkityksiin, sitä enemmän ymmärrän, miten valtava Jumalan sana ja meidän Jumala on. Hebrea-sana shaka tarkoittaa palvontaa. Se on kirjoitettu 3 kirjaimella, shen, shet ja hei. Mikä on niin ihmeellistä on se, että jokainen näistä hebreankielisistä kirjaimista on myös kuva. Shen-kirjain on kuva hampaista. Joo, kuulit oikein. Tämä kuva hampaista tarkoittaa kuluttaa, puristaa tai tuhota. Mitä tämä kertoo meille nyt, kun on kysymys palvonnasta?
Tämä puhuu lihastamme. Sananlaskussa on erikoinen paikka luvussa 30. Voi sukua, joka on omissa silmissään puhdas, vaikka ei ole pesty liastansa. Voi sukua, kuinka ylpeät ovatkaan sen silmät ja kuinka korskea silmänluonti. Sukua, jonka hampaat ovat miekkoja ja leukaluut veitsiä syödäksensä, kurjat maasta pois ja köyhät ihmisten joukosta. Lihamme täytyy kuolla itselleen kaikki valtian Jumalan edessä. Mitä Paavali sanoo Galattalaiskirjeen toisessa luvussa? Sillä minä olen lain kautta kuollut pois, laista eläkseni Jumalalle. Minä olen Kristuksen kanssa ristiinnaulittu ja minä elän. En enää minä, vaan Kristus elää minussa. Ja minkä nyt elän lihassa, sen minä elän Jumalan pojan uskossa. Hänen, joka on rakastanut minua ja antanut itsensä minun edestäni. Jumalan läsnäolossa olemme kulutettu. Meidän täytyy antautua hänelle kokonaan, jotta voisimme palvoa Jumalaa tavalla, jolla hän loi meidät palvomaan häntä, tulla hänen eteen puhtaalla sydämellä, kuolla itsellemme. Olemme Kristuksen kanssa ristiinnaulittu. Sana shet on toinen kirjain hebrean kielisessä sanassa shakha ja on kuva turvapaikasta, suojelupaikasta tai pyhäköstä. Kun me palvomme Jumalaa, menemme korkeimman paikkaan, kaikkein pyhimpään. Se on paikka, jossa ei ole pelkoa, epäilystäkään, ei ahdistusta. Se on paikka, missä on täydellinen rauha ja ilo. 3. kirjain on hei. Tämä on kuva käsivarsista, jotka ovat ojennettuina ylöspäin. 1. Timoteuksen kirja 2 puhuu pyhien käsien nostamisesta. Kun kohotamme kädet ylös, me sillä tavalla asennoidumme ottamaan vastaan siunauksen, uskoen, että jotain hyvää tapahtuu, kun palvomme Herraamme ja Vapahtajamme. Psalmissa 141 Daavid sanoo, minun rukoukseni olkoon suitsutusuhri sinun kasvojesi edessä, minun kätteni kohottaminen olkoon ehtoonuhri. Daavidilla oli hätätilanne ja hän ojensi kätensä taivasta kohti, koska hän tiesi, että sieltä tulee hänelle apu. Kun meillä on joku hätätilanne, monesti voimamme on mennyt ja on varmaan hyvin vaikeata nostaa kätemme. Mutta kätemme nosto Jumalan puoleen osoittaa sitä, että luotamme, että apu tulee ylhäältä. Minulla on suloinen pieni vuodenikäinen lapsenlapsi Charlie. Hän tulee niin usein luokseni ja nostaa pikkukätensä ylös, osoittaen haluavansa tulla syliini. Charlie tietää ja luottaa siihen, että nostan hänet. Jeesus sanoo sanassaan, että meidän on tultava pienen lapsen kaltaiseksi, joka luottaa siihen, että hänen kaikki tarpeensa täytetään. Psalmissa 138 sanoo, vaikka minä vaellan ahdistuksen keskellä, niin sinä virvoitat minut. Sinä ojennat kätesi minun vihamiesteni vihaa vastaan, ja sinun oikea kätesi auttaa minua. Tässä näemme, että Jumalan kädet ovat ojennettuina suojelemaan meitä. Kun Jeesus kärsii ristillä, hänen kätensä olivat ojennettuina täydellisessä antautumisessa ja nöyryydessä, pelastamaan meidät pimeyden vallasta. Uskon, että kun nostamme pyhät kätemme Herran puoleen, jotain ihmeellistä tapahtuu. Jumalan ikuiset käsivarret ovat ojennettuina meitä kohti, sinua kohti. Kun nostamme pyhät kätemme häntä kohti, uskon, että kosketamme taivasta. Kun olemme Jumalan läsnäolossa, emme voi muuta kuin olla täysin haltioissamme siitä, kuka hän on. Nyt tämä on minusta ihmeellistä. Tässä vaan muistutus, mistä puhutaan. Shakha on hebrea, joka tarkoittaa palvontaa. Tässä sanassa on 3 kirjainta ja siinä on myös numeroita. Kyllä hebrea on niin rikas kieli. Shen, ensimmäinen kirjain, on numero 300 ja se merkitsee lopullista
veriuhria, jonka täydellinen Jumalan karitsa vuodatti koko ihmiskunnan puolesta. Shet, toinen kirjain, on numero 8, joka tarkoittaa uutta alkua. 3. kirjain on Shei, ja se on numero 5 ja edustaa armoa. Tämä osoittaa, että Jumalamme viimeisellä veriuhrilla olemme saaneet hänen armostaan uuden alun. Nyt tässä on paljon tietoa, joten haluan vain tehdä vielä yhteenvedon siitä, mitä palvonta tarkoittaa hebreaksi. Se on kaatuminen tai kumartuminen, kulutettavaksi hänen läsnäolossaan, mikä on meidän turvapaikka. Kädet ojennettuina katsoen häntä. Palvonta merkitsee sitä, mitä Jeesus, täydellinen Jumalan karitsa, teki puolestamme. Hänen verensä on vuodatettu meidän syntiemme ja rikkomustemme tähden. Tämä on tärkeä muistutus siitä, että kun palvomme Herraamme, sen tulisi viedä meidät Golgatan ristille. Uskon myös, että se on paikka, jossa Jumala haluaa puhua hänen lapsilleen. Mitä Joosua kysyi kumarrettuaan palvomaan? Siinä sanotaan, ja Joosua lankesi kasvoilleen maahan ja rukoili ja sanoi hänelle, mitä minun Herrani sanoo palvelijalleen. Kun me vietämme aikaa palvoen Jumalaa, pyydämmekö ja odotammeko Isämme Jumalamme puhuvan meille? Palvonta on asenne, sydämen asenne, jonka pitäisi läpäistä kristityn koko elämän. Sinun ei tarvitse odottaa, että pääset sunnuntai-aamuna kirkkoon Jumalan palvelukseen. Voit palvoa häntä ensimmäisenä, kun herät, puhumalla sanoja taivaalliselle isällesi, kertoa hänelle, kuinka suuri ja valtava ja rakastava isä hän on. Ei ole parempaa tapaa aloittaa päivää. Sinä voit siellä omassa kodissaan alkaa ylistämään. Nyt, ihan tässä kun kuuntelet. Taivas aukeaa, kun teet sen. Se päivä on tulossa, kun kaikkien polvet notkistuvat Herran edessä. Filippiläiskirjeessä 2 sanot, sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman, niin että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimen notkistuman sekä niiden, jotka taivaissa ovat, että niiden, jotka maan päällä ovat, ja niiden, jotka maan alla ovat. Ja jokaisen kielen pitää tunnustamaan Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Jeesus sanoo meille sanassaan, että rukoilkaa lakkaamatta. Lopetan näillä sanoilla. Palvokaamme kaikkivaltiasta Jumalaa lakkaamatta. Rukoillaan tässä vielä yhdessä. Kiitos taivaan Isä, että me saamme ylistää ja palvoa sinua tässä hetkessä. Ja me kiitämme, että sinä lähetit meille Jeesuksen. Jeesus, me kiitämme, että sinä kannoit taakkamme, syntimme, sairautemme ristinpuulla. Ja me saamme olla sinun omiasi. Kiitos, että pelastit meidät pimeyden vallasta. Auta meitä kiittämään ja ylistämään ja palvomaan sinua enemmän ja muistamaan tästä suuresta lahjasta, jonka olet antanut meille ja koko ihmiskunnalle. Anna meille oikein semmoinen palvonnan asenne ja muistuta, että me voimme palvoa ja ylistää mikä hetki päivästä tahansa. Meidän ei tarvitse odottaa, että istumme sunnuntaina kokouksessa. Me voimme palvoa sinua tässä hetkessä. Auta, että nostaisimme pyhää kätemme sinua kohti, koska sieltä tulee meille apu. Herra, pyydän, että autat sitä henkilöä, joka ei jaksa tällä hetkellä edes ajatella nostaa hänen kätensä. Herra, vahvista häntä, virvoita häntä.
paranna sydänhaavat. Herra, anna ylistyksen vaippa murheen ja ahdistuksen sijaan. Anna heidän kokea sinun valtavaa läsnäoloasi tällä hetkellä. Ja anna hänelle se halu nostaa kätensä sinun puoleesi tässä hetkessä. Koska olen ihan varma, että taivas aukeaa, kun hän tekee sen. Herra, sinä olet meidän apumme, sinä olet meidän turvamme, sinä olet meidän linnamme, sinä suojelet meitä. Herra, me kiitämme, että olet Jumala, joka on uskollinen. Vaikka me emme ole uskollisia, sinä ymmärrät sen. Mutta sinä olet uskollinen Jumala. Sinä viet meidät perille kerran. Kerran me polvistumme. Kaikki kansat polvistuvat sinun eteesi. Ylistävät sinua ja palvovat sinua. Kuningasten kuningasta. Herrojen Herra. Herra, me odotamme sitä päivää, kun saamme nähdä sinut kasvoista kasvoihin. Herra, auta meitä siihen asti olemaan uskollisia sinulle, viettämään aikaa sinun jalkojesi juurella. Auta meitä rukoilemaan lakkaamatta ja Herra, auta meitä palvomaan sinua lakkaamatta. Me annamme sinulle kaiken kiitoksen ja kunnian. Amen. Jos et ole koskaan antanut elämäsi Jeesukselle Kristukselle, sinä voit tehdä sen päätöksen nyt. Voit sanoa nämä sanat minun perässäni, rukoilla nämä sanat. Rakas taivaan Isä, minä haluan luovuttaa koko elämäni sinulle. Anna minulle kaikki syntini anteeksi. Haluan elää sinulle kokonaan. Minä uskon, että sinä kuolit ristillä puolestani ja nousit ylös haudasta ja että sinä elät ja sinä olet voimallinen antamaan minulle kaikki syntini anteeksi. Jeesuksen nimessä. Amen.